Hei ja tervetuloa kanssamme valmistamaan herkullista ruokaa hauduttamalla. Mikko, mitäs tämä hauduttaminen nyt oikein on? No hauduttaminenhan tarkoittaa ruoan kypsenemistä sen omalla lämmöllä. Ja aiot tässä käyttää tätä aromipesää? Kyllä, aromipesä on juuri tätä varten suunniteltu tuote. Hyvä. Ja mitä olet ajatellut tällä kertaa meille valmistaa? Tällä kertaa mä oon ajatellut valmistaa meidän lihapullakastiketta. Eli mulla on täällä valmiiksi pyöritetyt lihapullat, jotka on valmistettu ihan se perinteisen kaavan mukaan, eli 500 grammaa jauhelihaa, puoli pussia sipulikeittoaineksia, desi korppujauhoi, 1 kananmuna ja 2 desi kermaviiliä sekä mausteita. Ja mitäs mausteita olet käyttänyt tällä kertaa? Mä oon laittanut musta- ja valkovippuria sekä paprikajauhetta. Ja sit mulla on tässä tämmönen valmis ruskea kastike, eli ihan tollanen pussikastike, mihin ne lihapullat sitten nyt lisätään. Etkö se meinaa paistaa tai pistää uuniin niitä lihapullia ennen? Ei, ne voi ihan tällaisena laittaa, että ne kypsyy täällä sitten. Noin, laitetaan sinne. Ja nyt kun me ollaan siinä saatu, vähän sekoitetaan ja sitten jätetään 5 minuutiksi kiehumaan. Joo, eli nämä on nyt siinä vaiheessa, että nämä on valmiita laitettavaksi sinne aromipesään. Jaha, noin. Noin. Kansi kiinni. Joo. Ja mites kauan tämmönen lasten herkku nyt kestää kypsyä täällä aromipesässä? Noin 3 tuntia. Selvä. Ja sillä aikaa kun lihapullat kypsyvät, voimme vielä kerrata valmistusohjeen. Tervetuloa takaisin. Meidän ruoan pitäisi olla nyt valmista vai mitä, Mikko? Joo, eli kyllähän näistä meidän lihapullista valmista tuli. Täytyy kyllä myöntää, että en olisi uskonut, että nuo lihapullat valmistuu ilman paistamista ja uunissaoloa. Totta, mutta kukapa meistä loppujen lopuksi nauttii siitä paistinrasvakärryssä olemisesta. Mutta kun me valmistetaan aromipesässä, me säästetään siltä. Ja lisäksi vielä me ei tarvitse käyttää paistinrasvaa, niin me saadaan vähän rasvasempaa ja terveellisempää ruokaa. Hienoa. Nyt sinun ei enää tarvitse käyttää aikaa ruoanlaittoon useita tunteja päivässä. Tilaa itsellesi ruudussa näkyvästä numerosta aromipesä. Säästät aikaa ja vaivaa. Nyt sinun ei tarvitse enää vahtia ruokaa, sillä se ei pala pohjaan, eikä sinun tarvitse jättää uunia päälle, sillä aromipesä hauduttaa ruoan kypsäksi ilman ulkopuolisia energialähteitä. Soita ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa täysin kotimainen, kestävä ja helppohoitoinen aromipesä hintaan 195 markkaa. 2 kappaletta hintaan 340 markkaa tai 3 kappaletta 485 markkaa. Hei ja tervetuloa kanssamme valmistamaan herkullista ruokaa hauduttamalla. Mikko, mitäs tämä hauduttaminen nyt oikein on? No hauduttaminenhan tarkoittaa ruoan kypsenemistä sen omalla lämmöllä. Ja aiot tässä käyttää tätä aromipesää? Kyllä, aromipesä on juuri tätä varten suunniteltu tuote. Hyvä. Ja mitä olet ajatellut tällä kertaa meille valmistaa? Tänään mä oon ajatellut valmistaa tällaista kalaa hollandaiskastikkeessa. Eli mulla on tässä hollandaiskastike, ihan tällainen pussikastike, jonka mä oon nyt kiehauttanut tässä valmiiksi. Ja sen jälkeen mä lisäsin nämä keittojuurekset. Tuleeko tää kala nyt samaan aikaan? Ei tuu, että nämä on tästä pakastejuurekset, että nämä täytyy kiehauttaa ennen kuin lisätään kala. Joo. Elikkäs nyt nämä on kiehahtanut, niin nyt voidaan lisätä tää kala. Mitä kalaa sä laitat? Mä laitan kirjolohta, että periaatteessa tähän voi käyttää ihan mitä kalaa tahansa, mutta mä laitan kirjolohta. Laitatko mitään mausteita? Ei, mä en laittais, että tietenkin jokainen voi oma makus mukaan, mutta tää hollandaiskastike antaa sen verran makua, että ei tarvi mausteita. Niin, aivan. Elikkä noin, meillä on nyt kaikki aineet siellä. Nyt me jätetään siis tähän vaan 3-4 minuutiksi kiehumaan. Joo, eli tää näyttää nyt olevan siinä vaiheessa, että se voidaan laittaa sinne aromipesään. Noniin. Noin.
Ja mites kauan tää kala nyt hautuu tässä aromipesässä? Tässä tapauksessa noin tunnin verran. Okei, ja kerrataanpa sillä välillä Mikon resepti hollandaiskalalle. Tervetuloa takaisin. Meidän ruoan pitäisi olla nyt valmista vai mitä, Mikko? Joo, kyllähän se valmista on. Herkullinen tuoksu. Kyllä. Hauduttaminen on hyvä kypsentämiskeino kalalle. Miten niin? No esimerkiksi parempi kuin paistaminen, kun paistamisessahan se voi palaa helposti pannuun kiinni ja halkeilee. Ja jos filettäkin paistat, niin ei välttämättä pysy koossa. Mutta hauduttaminen, se pysyy sekä koossa, että se säilyttää aromit. Hienoa. Nyt sinun ei enää tarvitse käyttää aikaa ruoanlaittoon useita tunteja päivässä. Tilaa itsellesi ruudussa näkyvästä numerosta Aromipesä. Säästät aikaa ja vaivaa. Nyt sinun ei tarvitse enää vahtia ruokaa, sillä se ei pala pohjaan, eikä sinun tarvitse jättää uunia päälle, sillä Aromipesä hauduttaa ruoan kypsäksi ilman ulkopuolisia energialähteitä. Soita ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa täysin kotimainen, kestävä ja helppohoitoinen Aromipesä hintaan 195 markkaa. 2 kappaletta hintaan 340 markkaa tai 3 kappaletta 485 markkaa.